vittu mikä meininki siellä oikein. Vittu kusisessa luolassa paskaa jonnaa. Kuuntelet sä perkele Pasiradion lähetystä? No vittu niin huonosti menee tänään, että vittu niin. Mikset sä oot täällä? Sua on toivottu hei paljon. YouTube-Hannua on toivottu ihan oikeesti perkeleesti tänne lähetykseen. Meillä on... No niinpä tietysti. Kuulet sä, Hanski, mua täällä näin? Kuuluuko, Hanski? Mitä? Kuuletko sä mua? Pitääkö Hanski mua huutaa? kuulee sua tosta mikrofonista. No niin, sitten mä just mietin, että kuuleeko se mua. Täällä olisi kato viinaa tarjolla sulle. Älä lässytä paskaa Hanski, vielä. hei Hanski, tuu tänne Täällä on viinaa. Ei, kun mä juon nyt kotona hyvää ja ravitsevaa viinaa ja sitten mä lähden nustimaan. Mitä sä nussit, saatana? Mitä sä voit... No vaikka vittu Pasiradion homoja! Mitä sä voit nussia ilman meitä? Mistä sä oot saatana saanut roudattua noin vitun katusoittajat, vitun pihasoittajat, mitkä vitun soittajat? No ne romanialaisia kerjäläisiä. Hei, meillä ei oo mitään saatana kaiken maailman perkeleen näitä volkkaripussijuttuja. Me käytetään vaan näitä parempia palveluita. Torilta roudannut vittu jotain saatanan ihme muusikoita, mitkä ei tiedä musiikista mitään. Se viulukin on vittu saatana jumalauta kuin pienen tytön kroppa. Hei, kitara. Toi kuulosti siitä, että Hanski tulee soittaa tänne viuluun. Anglia runkku siellä, vittu, väitäksä, että nää jätkät ei oikeesti osannut soittaa? No eihän tollasta vittu pihasoittajat oli 70-luvulla, saatana. Ei jumalauta. Anna mä oon vittu muusikko. Anna viinaa. Hei, meillä on sitten varmaan Hanski live vieraana seuraavaksi esittää. Saako roudaa rummut sinne kusiseen luolaan? Joo, hei itse asiassa vittu niin muuten, ihan oikeesti, kyllähän sä rumpuja osaat soittaa kyllä. Enkä osaa, mutta mä saan niistä vitun paljon äänteä. Niin, ääntä. Ja sit sinne soittaa joku vitun amatööri, mikä ei osaa tehdä edes paukkui. Vittu sitä viinaa mihinkä omenoihin sekoitetaan, kun se menee tää vittu pullosta raakana. Vittu mitä amatöörejä. Joo. 400 rapiat kuuntelijaa vittu tekee tollasia lastendrinkkejä. Tällä hetkellä 408 kuuntelijaa. Tippipuistoa vetää vittu sinne vaan isokee aamutuimaa ja siitä lähtee päivä tulille. Oliks tää Hannun vinkki kaikille kuuntelijoille? No helvetti, Lahti rules perkele, täällä mitään lantarata. Korkki auki ja kitusii, saatana siinä ruotoja ole. Hei missä sä muuten nyt olet? Täh? Missä sä nyt olet? Mä vedän täällä koiraa perseeseen, saatana. Se oli ihan ekstaasissa, kun se koira rupesi joliseen tuolla. Joo. Se oli miljoonia pieniä. Se oli mun kanssa sängyssä, niin. Totta kai se alkoi uliseen. Niin se oli tää Järvelä Mirva Virtanen joskus miljoonia pieniä. Niin jotain vitun miljoonia pieniä tää sai täällä varmaan. Nythän silloin kai joku valvontafirma, että nyt se valvoo miljoonia kohteita. Vittu mä yritin sen soittaakin saatana, kun se oli jotain vitun vinkuttajia, mutta ei perkele sinne pääse. Hei kuuntele! Kerro. Tää on tarkka juttu. Wow. Se oli muuten korkki. Ei ollut. Mikä se oli? Kolikko. Kolikko? Siis sä oot viimeinkin rahoissa. Kolikko. Sä oot viimeinkin rahoissa. Sä oot vaurastunut. Hei, nyt vittu toinen musa. Mikä? Soita Medihead. Vittu ei meillä sellaista paskaa. Mikä? Älä lässytä vittu mikä. Medihead. Vitun kuiluradio, tää tällainen on missä mä on muuten Medihead. pääsin soitin sitä Mattia Teppoa jo. Etin netistä saatana. Vittu, mä rupeen soittaa joo, nyt on muuten hei. Nyt tulee Hanski muuten semmoista saatana, heviä, siellä medihevit vittu perseeseen. Pasi kerrankin pistää... heviä muuta kuin mediheviä. Pasi pistää kerrankin soimaan rockia, niin nyt kannattaa kuunnella. Nyt rupee soimaan vittu hei oikee musiikki eikä mikään vittu medihevi. Siellähän on vielä se saatanan... Mikä vittu Ari Koivunen? Siis se keskenkasvunen vittu kakara. Eihän me sellaista halua.
Soita sitten mulla seisoo. Toimita mulle alkuperäinen perkele Se oli siellä kusisessa luolassa, mutta ku vittu. Niin, et sä osaa edes polttaa levyjä, vittu, saa joku tuhkat kotiin. Se ei oo sama asia. On. Ei oo, mä en saa sellaista. Se pitää olla täällä se levy, niin sit se toimii. Tulisit sä Hanski oikeesti jossain kohtaa vetää munkaan lähetystä? Vetää suoja lähetystä. No voit sä muakin vetää, mutta mä vedän sua turpaassa, rupeat hirveesti vetelee kohti. Niin tarvitaan muutakin kuin löysät posket, saatan. Ei, mut ihan oikeesti, jos noin kuuntelijat lahjoittaa sulle pullon viinaa, niin tulisit sä? Ei, lähde Ankka tulille pullolla viinaa. Kyllä on, jumalauta, bensahinta on noussut niin paljon ja satana kuskista on tullut niin juoppo, että ei liikahan mihinkään yhdellä korkilla. No mitäs 2 pulloa? No sitten voi ruveta jo avaimet käymään jollain tavalla niinku Niin mä vähän ajattelin. Sitten tarvitaan 1 pullo, että löytyy pakki ja 1 pullo, että saadaan muut eteenpäin menevät vaihteet. Niin sitten rupee kuulostaa hyvältä. Jees. No eihän nyt 1 pullon takia kannata lähteä. Hei, miten tulet sä vetää lähetystä munkaan, jos kuuntelijat lahjoittaa varat tähän juominkiin? Joo, sit sun täytyy perkele pummaa siihen sauna-avaa, että saadaan otettu live-lähetys saunasta, kun pestään mulkkuja ja tehdään sellainen pornolähetys sieltä. Siis on homolähetys, niin sä haluut sellaista vai? Ihan saatana sama, kohan jotain pornoa lähtee eetteriin. Tää on nyt niin siviili. No voitaisko me tehdä sarja Hannu yläkerrassa puuhastelevassa, niin jos me tehdään video. Siellä puuhastele mikään sarja Hannu, siellä on vittu Hannu ja Kerttu. 7 seinähullua kyttää vuoroa, saatana. Meillä on jonotusnumerokin, mä sain tosta vanhan kohaupan, sen vanhan muistaksen sellainen rullameininki, mistä saa repiä niitä numeroita. On niitä joskus sama kuin ei kun se on nykyään niin moderni, että paina nappia, niin se tulee automatikue. Joo. No meillä on se sellainen manuaalimalli, että saa ihan itse repästä. Ei vittu, joo. Mut joo, vähän liuska ja punainen muovirunko. Eli on aika kerran kuukaudesta. Joo. Oi. Mitäs siellä kusisessa luolassa muuta? Meininkiä on. Meininkiä on, saatana, kyllä tää tästä. Jonna nappasi hyvin sellaiset serryajat mieleen, että kuinka se lipsahtikaan tonne Porvoonjokeen melkein. Se muuten siis sä asut siellä Porvoonjoen varressa. Joo, mulla on tää merenrantatontti. Niin, kerran kävi tälleen, että Nissani oli melkein siellä saatana Jorvakossa. Niin, kato, kun jotenkin startti niin kuin ikään kuin itsekseen kytkeytyi ja... Ei se mitään kytkeytynyt vittu, mut kun se vähän livahti liian alas. Ai se lispahti? Niin kun se on savimaata, kato perkele, niin se oli vähän luikasta. Ja sulla on niin huonot renkaat siinä, ja käsijarru ei tietenkään pitänyt koota. Ei mikään pidä, mut kun toisaalta se maatin viettää niin perkeleesti, että... Joo, 4,5 rallatti ja Jonna soi. Joo, näin se meni. Hei, nyt annetaan niitten LP-levyjä olla, saatana. Etis nyt jotain hyvää vastaavaa serrymusiikkia sitten. Tossa on hyvää musaa, saatana. Kestopanaanimeininkiä. Ei, mä en edes tiedä vittusta kestopanaanikaan ei enää oo. No, sä oot senkin vittu työtänyt jo anuksessa. Tässä on Suomen kailipino. No niin, tänne nyt sitten se levy, mutta hei, nyt loppu ne LP-levyjen lotraamiset, vittu. Joo, tuot tänne. Niistä saa hyvät hinnat nykyään. Ai saa. Juu, LP on aina innoissa. CD-llä mitään tee, kun se ei aina paikalleen. Hei, mut koska sä tuut vetää lähetystä? Oikeesti jos kuuntelijat lahjoittaa rahaa, niin tuuksa vetää jotain settiä? Laittaa mulle tehdas uuden Anglian korin, niin sitten. Häh? Eli voidaan unohtaa. Ei voida, kato. Eihän sitä tiedä, etsivä löytää. Joo, kyllä. Hei, sä tulisit varmaan... Saaresta on ennenkin autoja tehnyt. Perkele, tiedä vaikka Enosaaresta löytyisi jostain kellarista. Sä tulisit muuten varmaan ton Kohonkaan hyvin toimeen, mikä on tuolla Irkissä. Milloin sä tulet Irkkiin muuten? Minne? Irkkiin. Mitä vittua mä siellä teen?
Kuka se on? Siellä on Koho, se vois pitää sustakin hyvää Koho. huolta. No vittu, mulla olisi koukku ja paino ja siimo ja vapa. Mä saatais melkein niin sanottu onkilaite aikaiseksi. Kyllä. Näin se vaan.